Hei! Minä olen Katariina Mikkonen Inspiroiva kasvatus Finlandista. Miten Lava Logic auttaa meitä koulumaailmassa? Lava Logic auttaa muun muassa opettajia ja rehtoreita asettamaan rajat luokkahuoneessa ilman turhaantumista. Tarjoamaan alisuorittajille toivoa ja tahtoa, kun edistyminen käy vaikeaksi. Lisäämään todennäköisyyttä, että oppilas pysyy koulussa. Vahvistamaan kodin ja koulun yhteistyötä. Parantamaan oppilaiden läsnäoloa. Lava Logic auttaa häiritsevien oppilaiden käsittelyssä. Tekemään opetuksesta hauskempaa ja tehokkaampaa. Käsittelemään välittömästi häiritsevää oppilasta. Saamaan ja ylläpitämään oppilaiden huomion. Kehittämään myönteisiä opettaja-oppilassuhteita. Auttaa oppilaita omistamaan ja hoitamaan omia ongelmiaan. Auttaa pidemmällä tähtäimellä oppilaita ja heidän vanhempiaan suojaamaan itsensä kiusaamiselta ja painostamiselta, purkamaan vaihtotataisteluja ja käsittelemään vaikeita ihmisiä. Lava Logic toimii, koska kun aikuinen huolehtii itsestään terveellä tavalla, hän antaa ongelman takaisin oppilaalle, joka sai sen aikaan. Kun oppilaan pitää ratkaista ongelman, hänen on myös ajateltava. Kun oppilaan pitää ajatella, hän oppii, että valinnoilla on seurauksensa. Kun oppilas kohtaa seurauksia, hän oppii ajattelemaan. Kun annamme oppilaan työskennellä oman ongelmansa kanssa, hän oppii ajattelemaan ennen kuin hän aiheuttaa ongelman. Kun oppilas oppii kysymään itseltään, miten minun käyttäytymiseni tulee vaikuttamaan minuun, hän on oppinut itsekontrollia. Kun olet kiinnostunut, ota yhteys meihin. Tarjoamme erillisiä kursseja vanhemmille ja opettajille, yksittäisiä luentoja ja koulutuspäiviä, esimerkiksi Veso. Kiitos ajastasi. Voit tutustua Inspiroiva kasvatus Finlandiin kotisivullamme. Löydät meidät myös Facebookista.